Moikka! Mulla on tosiaan uudet hiukset. On tämmöset tummanruskeet. Tällä videolla mun tarkoitus ei oo puhua hiuksista, vaan YouTubesta jälleen kerran. On vähän ristiriitainen tilanne tän mun kahden YouTuben kanavan kanssa. Eli tämä minun vanha kanava. Saan haamutilaajoita, eli jotka eivät sitten seuraa mun sisältöä YouTubessa ei kato mun videoita. Ja tosiaan mulla on joku 907 tilaaja täällä JossuVlog-kanavalla. Ja siksi mä tein uuden kanavan, koska musta tuntuu, että mä en oo niin kuin päässyt suosioon noilla mun videoilla. Joskin ehkä parissa videossa mulla on joku 1000 näyttökertaa. Sitten on se 18-vuotis syntymäpäivän My Day-video, niin siinä on nyt 15 000 näyttökertaa, mutta aika paljon dislikeja. Se ei ollut tavallaan mun nousuvideo. Et jotkut voi niinku tommosesta videosta, missä on joku 10 000 näyttökertaa, ne voi saada tosi paljon tilaajoita. Mut nää mun videot, kun näissä on ollut alle 1000 näyttökertaa, niin ei oo tavallaan tullut niitä uusia katsojia tänne mun videoille. Huomaa sitten, kun tulee uusia katsojia, kun näyttökerrat nousee ainakin 1000 ja vähän yli, niin on vähän niin kuin noussut suosioon, ja sitten kun sun videolla on joku monta tuhatta näyttökertaa, niin sit sun seuraavalla videolla voi myös olla paljon enemmän näyttökertoja ja sulla voi tulla sitä yhdestä videosta paljon tilaajoita. Mun nousu tuolla kanavalla ei ole tosiaan noussut niin kuin ollenkaan melkein. Vähän surullista silleen, että on niin moni tilannut ja ne ei sitten kato mun YouTube-sisältöä, että vois mennä ihan oikeesti niin kuin poistamaan sen tilauksen, jos ei oikeesti kiinnosta sisältö. Mä teen tosiaan meikkivideoita ja My Day-videoita, Storytime-videoita, Snapchat Q&A-videoita ja tommosia. Vähän mitä tulee mieleen. Mulla on tosiaan mun uudella kanavalla nyt 5 videoa yhteensä. Ja viimeksi mä oon julkaissut ton höpöttelyä ja ostoksia. Ja siitä on 3 päivää ja siinä on 224 näyttökertaa. Ja mulla on tässä kanavalla tosiaan 240 tilaajaa. Et ihan kivasti. Mut täällä ei oo tullut sitä nousua, vaikka mä oon tehnyt jo 5 videoa. Ja ei oo tullut vielä mitään 1000 näyttökertaa millekään videolle. Esimerkiksi tällä JossuVlog-kanavalla mä oon tehnyt 3 viikkoa sitten semmosen videon kun en tiedä mitä tehdä, auttakaa mua. Siinä on 631 näyttökertaa. Ja mä varmaan sanoinkin siinä videossa, että jos te haluatte, että mä jatkan JossuVlog-kanavalla, niin annakaa tykkäys tälle videolle tai jotain, ja siinä oli joku 30 tykkäystä ehkä. Noin. Mulla on tosiaan joku 26 ehkä videoa tällä JossuVlog-kanavalla. Tosiaan ensimmäinen on 5 kuukautta sitten, se oli se 18-vuotis syntymäpäivä My Day, ja siinä on se isoin lukema, eli 15 000 näyttökertaa. Sitten on joku 10 faktaa minusta, siinä on 3000 näyttökertaa. Sitten mun kanava lähti vähän niin kuin laskuun, tai sinänsä, että ei ollut mitään 800, 700 ja noita 600 näyttökertaa. Suoristusharja Jossu testaa. Eli mä testasin semmoista suoristusharjaa. En mä tiedä. Mä halusin vaan kuvata sen YouTubeen. Kuunnellaan musiikkia ja meikataan. Siis kun mä latasin ton videon YouTubeen, niin siihen tuli tosi paljon enemmän. Siihen tuli ekaksi tosi paljon dislikeja, sit vasta tuli niinku likeja jonkin verran. En mä tiedä mikä siinä videossa oli silleen semmoista, että porukka ei tykännyt siitä, vaikka se oli joku meikkivideo. Tuli video noin kuukausi sitten, tapasin YouTubettajia ja siinä on aika vähäsen, 388 näyttökertaa. Joo, että tällä JossuVlog-kanavalla on kyllä paljon niin kuin arvoa. Päivitin ainakin tänne vanhalle kanavalle. No en mä tiedä voiko sitä sanoa vanhaksi kanavaksi. No tälle toiselle kanavalle. Päivitin kumminkin nyt tänne videon ja vähän mun mietteitä, että mites mä teen näiden kanavien suhteen. En oo kyllä aloittamassa varmaan mitään uutta kanavaa, koska tuolla mun
koska tuolla mun uudella kanavalla niin sillä on jo 240 tilaajaa ja tällä Jossu Vlog-kanavalla on 904 oliko, niin mitä järkeä aloittaa uutta kanavaa, kun mulla on jo 2 vlogikanavaa, että jomman kumman näistä pitäisi valita silleen, että jatkais. Mutta sanokaa te, että mitä mieltä te ootte. Mä en yhtään tiedä, mitä mieltä mä oon nytten. Onko siinä järkeä pitää 2 kanavaa silleen, että kummallekin laittaa jotain videoita? Ja ne on kumminkin vlogivideoita kummatkin. Niin kannattaisi laittaa vaan yhdelle kanavalle niitä vlogivideoita eikä 2. En tiedä. Sanokaapas te, mitä mieltä te ootte. Mut joo, kiitos tosi paljon kun katsoit tämän videon ja me nähdään sitten seuraavissa tulevissa videoissa. Toivottavasti jommalla kummalla kanavalla. Mut joo, se oli siihen asti sitten. Moi moi!